Eli jos minäpäs tien nyt videon, mitä mulla on pilikkivermetä aina mukana, kun minä olen pilikillä. Sitä on toivottu, niin lähettää nyt vaikka vieheestä liikkeelle, niin siinä mulla nyt on morri, eli tämä on tapsa. Tapsan morri, eli tapsa on pielavelti ja se tekee noita pystypiliikkejä ja morreja saa tapsalta kanssa. Ja näitä tullut meille myynti kansa. Sitten on tasapainot. Eli ne on kalapeleen tasureita. Ja siinä löytyy myös yksi silli, sillanpää tasuri. Ja sitten kikit. Eli 5 sentin sairat. Nyt eräällä hentesti voitti ja vuoden ahvenjiki. Ne on mulla. Sitten löytyy tietenkin isompia sairoja. Erilaisilla päällä. Ahvenelle kannattaa koettaa isoja, pientä ja tasaeroja pienasissa 8 senttistä, 12 senttistä, 5 senttistä. Eli niillä on mennyt. Ja sitten vapoja. Tietenkin mulla on jikivavaat. Ne on nämä kirpuvavan tekemiä. Ja multa on kysytty, että miksi mulla on niin paljon niitä. No mulla on jikivapojakin 3-4 sen takia, kun mulla on niissä aina eri jikijokkas, että ei tarvii nyt siellä ruveta hanskoja heittelemään ja vaihtelemään ja räppelemään, vaan aina voi nakata lennosta vaihtoja, uuden ja koettua tuota ja koettua tätä ja niin ihan sen takia. Sitten tasurivapoja löytyy kansa isommalle ja pienemmälle tasurille, nekin on näitä kirpuvavan tekemiä. Ja sitten moraattua delfiiniä, joka on kanssa kirpuvavan tekemä. Eli siinä mennään moraatussa delfiinissä tämä koko tämä tuolta näkyy, niin se mennään rungon läpi tämä. Ja ei varmasti haijia. Ja niin kuin olen sanonut, niin kirpuvava näissä tekemisen vehkeissä niin on takku, jos tämmöinen mennään rikki, niin uuden suopi kyllä. Ja sitten on pystypiliikki. Tämä on Tapsan tekemä pystypiliikki ja siellä on Tapsin piessä morri mulla. Eli kaikilla menee kikillä, tasapainolla, pystypiliikillä. No sitten mulla on tietysti ahkio, missä minä kuljetan nämä vehket. Ahkio vapaateline on tehnyt itse. Ja sitten löytyy tietenkin kaikuluottaja osasto. Ja tuohon minä nyt, mullahan on reimarinen kaiku, on nyt se pienkaiku. Tähän minä odotan vielä, kun mullehan lähetettiin tähän, eli reimarinen teki mulle tähän rakonflaahin, niin tuon kaiku pilikkianturin niin kuin talaves. Mutta siinä oli juotoksessa ollut joku vika, niin se ei sanonut virtoja, niin minä lähetin sen takaisin, niin lähettää sitten uudestaan mulle. Niin muuta kaikuahan minä tulen käyttämään, mulla on nyt tuossa Loranse ollut. Ja minä olen tehnyt tähän tämmöisen, tämä on kiinteä tässä kiinni, niin tänne saa niinku sitten akun laitettua ja se on tuolla akku tuolla suojassa tuolla tämän kotelon alla. Ja semmonen systeemi on siinä. No sitten tietenkin pilikkireppu. Pönttö, miskä sitä nyt kutsutaan. Semmonen mulla on ja se on siellä. Ja naskalit löytyy tietenkin. Ja sitten kaaroja mulla on niin Nero on 5 tuuman ja sitten löytyy 6 tuuman kaira ja porakone adapterilla on kumpikin kaira, että käsi ei tule veivolta, no moni sanoo, että no minkä takia. No ihan sen takia, että kun luo kuitenkin noita reikiä reisulla, niin aika paljon sop tehdä, niin mieluummin minä niitä vetelen sillä porakoneella kuin käsin veivolta, että pystyy keskittymään enemmän siihen pilikkimiseen sitten. Saa peivattua montakymmentä reikkeä päivässä. Sehän on mielipide. Tietenkin jos puu haluaa, niin enhän minä sitä kiellä, että käsiin niissä saa tehdä. Itse olen päätänyt tämmöisen ratkaisun nyt. Mutta semmoista nyt lyhykäisyydessä on tuo arsenaali, että millä sitä tullaan tuolla pilikillä liikkeelle. Ja siitäkin on tullut varmaan ismettekalastustakin tulla, että siellä on ne nuoret pojat siellä Lapinlahdella päätys nyt asukkaan, niin
Spike, mikä Spike Addict, minä en nyt tarkkaan sitä nimeä muista, mutta tuota, onhan mun näitä ismet ja vehkeitä sitten on ja vapoja mulla, että varmaan niihin kasvapajia sitä, jotta ismet ja juttua sitten kehitellä. Mutta pääpaino mulla pystyy tässä pilkkimessä on kuitenkin siinä ahvenessa. Ahvenessa, että ei edes kuhassa, vaan pääasiassa ahven pilkkimessä. Ja, tuota, ja sitten unohtui vielä mainita tietenkin kehivapaa. Kehivappoa en ole itse käyttänyt, mutta eiköhän se kirpun opastuksella tämäkin tule sitten onnistumaan. Kehivapaa on kanssa yksi mitä aion koettaa. Eiköhän siinä tuolla ole mitään, se on vähän kaikenlaista. Mutta ahvenessa on niinku se pääpaino ja varsinkin koettaa sitten ehtiä isompia tuota ahvenia. Että ei, niinku ei määrää, vaan pyrittäisi, että koetettaisiin vähän niinku sitä kokkoa kasvatettua. Mutta kaikenlaista, kaikenlaista. Mutta jos jotain kysymystä on, niin sinne voi sitten kysyä kommentissa ja näin. Huokkaat sinne toivomuksiakin sitten laittaa. Huokkaat toivomuksiakin laittaa, että minkälaisia niin pilkijuttuja haluaa nähdä videolla ja jaksossa mahdollisesti. Mutta ei mulla tämän kummasempaa, että näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.